Täällä ollaan Suomessa. Onks tää video? Joo. Täällä on Jussi. Suomessa ollaan ja tammikuussa lähdetään takaisin tonne sieltä mistä saa näitä. Mitä nää nyt on? Täällä on Iceman, a.k.a. Kimi Räikkönen ja sit on Hippo. Kyllä. Ja tänään kokeillaan pientä trikkiä, elikkä naisten saamista. siitäkin, mutta jaa, mikäs tää trikki? meillä on purkki tätä tavaraa, niin sanottua wasapia. Annatko se mulla kanssa? No niin, otetaan sitten. Mihin sitä pistetään? Mihin reikään? Suureikä. Sinne. Noniin, Kieli ulos. Silmät kiinni. No, nyt! Hyi vittu, tää on paha! Hyi helvetti! Mitä tää on? Hyi vittu, pitäis tää syödä? Tää on ihan helvetin paha! Mitä tää on? Hyi helvetti! Mitä tää on? Tää on ihan helvetin paha! Hyi vittu! Pitäis tää... Tää on vittu tää... Vittu, mitä tää? Tää on helvetti! Yli helvetti! No, mutta näin pystytään sitä vetää kyllä ihan. Yli vittu, tää on paska! Mitä tää on? Tää on hirveetä ainetta! Yli helvetti! Ihan hyvähän tää oli, ei tässä oo mitään ongelmaa. Mä pystyn syömään, mutta sä et pysty syömään. No pistetään suuhun siitä. Hyi helvetti. Mä söin jo. Hyi vittu. Jussi, mitkä on tuntemukset? No se on vähän kuin niinkö sinappia syönyt. Helvetin paha. Polttiko se yhtään? Ei se niinkään polttanut, mutta se on niinku toi paskan maku, mikä sen suuhun tulee. Ei se oo paskamaa kun... No pistetään suuhun sitä. Sä tiedät mitä paska maistuu kerrankin. Mä pystyn vetämään wasapia. Ja mitä on roplamaan? Mut sä pistit vittu koko vitun purkin mun suuhun. Pistithän. Ei vittu. Noi mene. Noniin. Ei, se on hyvä, ihan... Sun pitää rotkua se. Siis se ei ollut tulista, en mä sitä tee. Se on paha maku, se ei ollut tulista yhtään. Siis toi ei oo tulista yhtään. Mut se on vitun paha makusta. Onks sä mun muna?